Seppo on ollut alusta asti mukana salkkareissa. Onko tullut missään vaiheessa semmoista fiilistä, että haluaisi jättää itse näyttelijän sarjan taakse? Kyllä se tulee. Niin kuin kaikissa työpaikoissa, kun työtä tekee tarpeeksi kauan, niin välillä jonain päivinä tympäsee, toisena päivinä taas sitten. Mutta tässä nyt toisena päivinä ei. Niin, tässä on enemmän ollut niitä päiviä, että ei ole tympässyt. Sen takia tässä vielä jaksaa. Vaikka kysyä, että sut varmasti tunnistetaan ihan missä tahansa kuljet, että miten rauhassa saat kulkea tuolla kaupungilla? Sanotaan, että tällä on 2 miljardia katsojaa ollut. Kyllä mä tunnen ne kaikki. Tai ainakin ne tulee mua puhuttelemaan niitä tuttavallisesti, että ilmeisesti mä tunnen ne kaikki. Ihan missä vaan liikuttaa. Kutsuuks ystävät ja tutut sua välillä Seppona? Ei koskaan. Kyllä ne tietää. Minkälainen toi aikataulu teillä on yleensä, jos te mietitään tällaista normaalia kuvauspäivää, niin missä vaiheessa alkaa, missä vaiheessa loppuu? Yleensä 8-18 käy kamerat. Ja sitä ennen mennään maskiin. Ja ei oikeastaan tyypillistä päivää ei ole olemassakaan. Että joka päivä on ihan erilainen. Se on minuutti aikataulu ihan, että siinä on vaatteiden vaihdot, kahvitauot, ruokatauot, kuvaus tietenkin, niin ihan minuutin aikataulut, että sitä kun seuraa, niin hyvin pysyy. Onko jotain hahmoa, joka ei ole enää mukana sarjassa, kenet sä haluaisit tietyllä tavalla takas Pihlajakadulla? Jaa. Nyt mä en oikein muuta saa mieleen kuin Onni pienenä. Se oli hauska. Se oli hauska tyyppi. Pihlajakadulla on ehtinyt sattua ja tapahtuu aika paljon kaikenlaista, niin mikä on ollut sarjan kannalta merkittävin asia, mitä siellä on tapahtunut? Sarjan kannalta? Mikähän se nyt olisi ollut sellainen käännekohta? Siellä on ollut monenlaisia. No ehkä mun roolin kannalta on ollut se oli aika jännää, kun hän pyrki politiikkaan, tämä mun hahmoni. Se on sellainen, joka jäi mieleen. Silloin sai pukeutua hieman paremmin, ei tarvinnut olla haalareissa. Onko missään vaiheessa kyllästyttänyt pistää ne samat haalarit päälle? Kyllä, toki joskus. Tietää, että hitsi vie, että nyt pitää mennä. Varsinkin, jos on oikein kurja ilma ulkona, kauheasti pakkasta tai vettä tulee kuin aisaa, niin sitä, että tonne pitää mennä kärvisteleen tuuleen. Miten paljon aikaisemmin, ennen kuin kuvataan, niin te saatte nuo käsikirjoitukset? Se on semmoinen se on varmaan niin 4 viikkoa ennen. Se. Jos mietitään itse kuvauksia, niin miten paljon teille annetaan yhteen kohtaukseen vaikka aikaa? Onko se, että se pitää kerralla vetää sitä purkkiin? Joskus ulkona, esimerkiksi jos on joku lentokone tulossa tai jotain, niin se pitää saada kerralla purkkiin, mutta kyllä siinä yleensä ehditään vetämään se useampaan kertaan. Mitä muuta sä edit tehdä, kun olemaan salkkareissa mukana? No sitten mä oon pyrkinyt tekemään tässä 12 vuoden aikana, oon tehnyt live-teatteria näyttämöllä, oon näytellyt ja sitten mä teen jatkuvasti näitä animaatiodubbauksia ja sitten spiikkejä, mainoksia ja dokumentteja ja sen sellaisia. Missä sut voidaan nähdä nyt sitten, onko jotain teatteriprokkista tällä hetkellä meneillään? Tällä hetkellä ei ole teatterissa mitään. Mikäli ei nyt sitten ihan kohta tilata Mika Valtarin Rakas Lurjus jonnekin, niin sitten mä näyttelen sitä, 7 vuotta on sitä vedetty. Ja, mutta tämä itse ilkimykset, vai mikä se mahtaa olla siinä animaatiossa, niin siinä mä olen muun muassa pyörinyt telkkarissa ja sitten tietysti Karvinen pyörii telkkarissa. Niin, tämä oli elokuvateatterissa tämä ilkimysjuttu, joo, aivan oikein. Ja sitten Paddington pyörii tuolla televisiossa, näissä kaikissa. Ei mahtavaa syksyä jatkaa. Kiitoksia.